puutarhanhoidosta. Mikäs muu olisi tärkeämpää näin kauniina kesänä. Tervetuloa puutarhasuunnittelija Taina Suonio. Kiitos Sari. Erittäin miellyttävää olla täällä tänä aamuna. Innostuit puutarhanhoidosta, kun asuit Pohjois-Irlannissa 13 vuotta yhteensä. Olit siellä rauhanprosessin hallinnollisena avustajana. Mikä sai sinut innostumaan puutarhoista? No meidän prosessin autonkuljettajan vaimo, niin heillä oli tämmöinen aivan ihana perinteinen brittiläinen cottage garden. Ja Merillä oli sitten intohimoinen puutarhaihminen ja hyvin ylpeä tästä puutarhastaan. Ja hän halusi sitten, että minä suomalainen peukalo keskellä kämmentä siihen aikaan vielä oleva oppisin jotain sitä kulttuurista, joka on hyvin tärkeä osa brittiläistä kulttuuria. Ja hän ihan kädestä pitää sitten johdatti mut tähän puutarhojen saloihin. Ja innostus tarttui välittömästi? No se tarttui ja itse asiassa heräsi nälkä. Että sen jälkeen sitten kun mä autoin häntä hänen puutarhassaan ja me vierailimme näissä siellä useissa kaunissa puutarhoissa, niin mä halusin oppia lisää. Että se ei riittänyt, että mä näin sen esteettisen kauneuden ja näin, miten ihmiset nautti siitä, vaan mun piti päästä sitä opiskelemaan. Ja mä lähdin sitten opiskelemaan. Miten sä kuvaisit sitä brittien puutarhasuhdetta? No se läpäisee koko kulttuurin. Se läpäisee niin, että jo pieni lapsi, hänet viedään puistoihin ja puutarhoihin ja ne ovat auttamassa näissä puutarhatöissä. Mutta yhtä lailla sitten joku, jos ajatellaan, että insinööri tai virkamies tai isoisä tai jalkapallofani, niissäkin logoissa on ruusuja esimerkiksi, niin se läpäisee kaikkia. Kaikki arvostaa sitä, kaikki kunnioittaa sitä. Että se on todellakin hyvin tärkeä osa tätä kulttuuria. Se on tämmöinen yleinen small talk-aihe. Kyllä. Mä voin ihan yhtä hyvin bussipysäkillä kuin kaupan kassassakin, niin me voidaan ihastella puhua vaikka Chelsea Flower Showsta. Että se näkyy kaupan ikkunoissa ja se näkyy kaikessa kyllä. Niin tosiaan kouluttauduit sitten alalle ja nyt toimit puutarhasuunnittelijana paitsi täällä Suomessa, niin myös siellä Briteissä olet 11 kertaa ollut rakentamassa Chelsean puutarhanäyttelyä Lontoossa. Miten iso meriitti se on puutarhasuunnittelijalle päästä Chelseaan? No sanotaan näin, että kukaan muu suomalainen ei ole siellä ollut. Että Suomessa ehkä hyvin harva tietää vielä, että tämmöinen Chelsea Flower Show on olemassa, joka on maailman kuuluisin kukkanäyttely kumminkin. Ja historia on pitkä. Se on erittäin suuri meriitti siitä, että suomalainen tyttö pääsee sinne tekemään näitä huippudesignereiden kanssa niin tällaisia lähes 500 000 euroa maksavia ja puutarhoja. Et kyllä se on kunnianosoitus sitten mun ammattitaitoa kohtaan. Tässä keskustelun lomassa näimme kuvia sieltä Chelsean näyttelyiltä eri vuosilta, mitä olet ollut siellä tekemässä. Miten se käytännössä sitten sujuu? Siellä on sellaisia pääsuunnittelijoita ja he keräävät sitten tiimin. Joo, juuri näin, että pääsuunnittelija sitten haluaa sellaisia ihmisiä ympärilleen, johon hän voi luottaa. Ja mun rooli on vähän vaihdellut riippuen sitten pääsuunnittelijasta, että onko työskennellyt hänen kanssa aikaisemmin vai onko ensimmäistä kertaa. Mutta olen vastannut ihan kaikista kasvien sijoituksista ja valinnoista siellä paikan päällä sitten. Ja sitten joissain rooleissa niin siellä on semmoinen, että mä otan tiettyjä sektioita, mutta sanotaan näin, että ehkä tämä suomalainen päättäväisyys ja semmoinen, että kyllä mä osaan tämän homman periaatteen, niin on tehnyt sen, että mulle annetaan aika vapaat kädet ja mua kuunnellaan. Että se on niin kuin kauhean kiva asia myöskin, että jos mä sanon, että toi ei toimi tai että pitäisi ehdottomasti lisätä tonne tai puun sijoitus pitäisi tehdä näin tai näin, niin kyllä se on niin kuin nyt tämänkin vuoden puutarhassa, niin mua kuunneltiin hyvinkin. Tässä pöydällä on kukka sieltä tämän vuoden puutarhasta. Kerropa siitä. Joo, no tämä on geraniumin sukuun kuuluva kasvi, jota tämä John Thompson, jonka puutarhaa tänä vuonna olin tekemässä, niin siinä päätähtenä olivat ruusut. Mutta sitten geranium eli kurjenpolvia käytetään paljon, niillä on aivan upeat näyttävät lehdet, niin tämmöisenä peitekasvina pensaiden ja puiden alle. Että ne sietävät sekä puolivarjoa että aurinkoa ja tähän sukuhan kuuluu noin 200 lajia, jossa Suomessakin on parisenkymmentä. Ja tämä on semmoinen, itse käytän paljon puutarhoissa sitä varten, että jos näin voi sanoa, niin idioottimaisen helppoja kasveja ylläpitää ja ne on näyttäviä. Ja sä voit saada toiseen kertaan kukkimankin, jos leikkaat lehdistön alas kesän aikana. No, Chelsean puutarhanäyttely on sellainen suuri seurakunnitapahtuma, johon menevät kaikki, eivät pelkästään puutarhurit, siellä on kuninkaallisetkin käyvät sen katsomassa. Minkälaisia puutarhatrendejä siellä näkyi tänä vuonna? No tänä vuonna näkyi ehkä tämä luonnon
monimuotoisuuden tukeminen. Ja toisaalta myöskin hyvin eksoottisia puutarhoja. Että siellä oli japanilaisia puutarhoja tai puutarha ja sitten oli australialainen puutarha ja näin. Mutta kyllä tämä Andy Sturgeonin voittanut puutarha, niin se oli, mä sanoinkin hänelle, että tämä on hyvin voimakas, että ne kasveja, mitä hän käytti, siinä oli hyvin voimakas. Mutta sitten toisaalta myöskin ruusu, että tämmöinen pehmeä brittiläisen kulttuurin arvostus, se näkyi, mutta erittäin upeita puutarhoja, erittäin niin kuin viimeisteltyjä, että niin kuin kasvien laadut oli hirveät. Meillä oli hyvä kevät, joka auttoi siihen, että onnistuneita näyttäviä kasveja pystyttiin käyttämään, joka helpottaa sitten meidän työtäkin myös. Mitä sä haluaisit tuoda Suomeen sieltä brittiläisestä puutarhakulttuurista? No mä haluaisin tuoda sen intohimon ja sen, että niin kun arvostettaisiin ja kunnioitettaisiin sitä, että uskallettaisiin käyttää värejä, uskallettaisiin käyttää niin kun lajikkeita ja myöskin ymmärrettäisiin se, että puutarhat tarvitsevat hoitoa. Että kaupungissa paljon käytetään niin kuin taloyhtiöiden pihoilla esimerkiksi, niin käytetään mahdollisimman helppohoitoisia kasveja, jottei se ylläpito maksaisi. Mutta jos tällä pystyttäisiin vähän enemmän panostettaisiin, käytettäisiin monipuolisemmin kasveja ja myöskin sitten ylläpidettäisiin niitä, niin saataisiin vielä viihtyvämpiä kaupunkiympäristöä, niin mä uskon, että me kaikki oltaisiin valmiita panostamaan taloudellisestikin siihen hiukkasen. Mistä sä lähdet liikkeelle, kun saat toimeksiannon, että nyt pitäisi vihreää saada lisää pihapiiriin tai vaikka kaupungin? No yleensä niin mä sitten sovin tapaamisen, että mä käyn siellä tutustumassa tähän pihaan ja kyselen sitten myöskin asiakkailta, että mitä he haluavat, paljon heillä on aikaa justiin ylläpitää ja onko jotain sellaista, mistä he eivät missään nimessä haluaisi siihen puutarhaansa, jotain värejä tai kasveja tai onko jotain, mitä he ehdottomasti haluavat. Ja yleensä mä sitten siinä sukkuloin siinä välissä sitten ja teen sitten näitä ehdotuksia ja saadaan tämmöinen kaikkia tyydyttävä kokonaisuus, että se myös pitää ymmärtää, että kasvit on elävä tämmöinen koko ajan muuttuva ympäristö, että puut kasvavat ja sitten joku ei siinä myllerryksessä niin kenties viihdykään niin hyvin ja se pitää keksiä tilalle jotain tai tuleekin joku uusi kasvi, joka olisi kiva kokeilla siellä tai lapset kasvavat niin, että sille jalkapallokentälle ei ole enää tarvetta ja silloin sinne voidaan laittaakin vaikka rouvan toivomaa vihannespenkki tai joku muu vastaava. No, haluaisit myös, että Suomessa olisi enemmän viherkattoja. Miksi? Kyllä, ja ihanaa kun Sari otit tämän asian esille. Mä olen Helsingin yliopiston 5. ulottuvuus viherkatot osaksi kaupunkiin tutkimusryhmän jäsen. Meillä on dosentti Susanna Lehvävirta vetää tätä tutkimushanketta. Viherkatoilla on hurjan monia tämmöisiä asioita, syitä, minkä takia niitä pitäisi saada lisää. Suomessa me ollaan nyt juuri maaliskuussa julkaistu tämmöinen viherkatto- ja kansipuutarhoja koskeva RT-kortti, jossa on paljon suunnittelijoille ja kaavoittajille niin sellaista tietoa, mistä on hyvä lähteä liikkeelle ja sitä on hyvä nojautua. Se on terveydelliset syyt, taloudelliset syyt. Esimerkiksi luonnon monimuotoisuutta pystyttäisiin tämmöisen paahdeympäristön kasveja, eikä pelkästään kasveja, vaan myöskin pölyttäjille ja perhosille ja linnuille, niin viherkatot ovat tämmöinen hyvä keino niin kuin olla kaupungissa. Hulevesiasia, se on tämmöinen tärkeä asia, koska meillähän on ollut jo Helsingissäkin tämmöisiä tulvia, jotka on mennyt kellareihin. Ja sitten onhan se esteettisestikin kaunista. Myöskin tämmöinen niin sanottu lämpösaarekeilmiö, että kun keskustassa ollaan, niin talot keräävät lämpöä, niin kasvillisuuden avulla pystytään viilentämään esimerkiksi siinä tätä kaupunki-ilmastoa. Miten ne viherkatot tähän hulevesiasiaan vaikuttavat? No, kasvit itse ne käyttävät vettä ja sitten kasvualustaan ne keräävät myöskin vettä. Eli viihdyttävät, haihduttavat ja sitä kautta niin esimerkiksi vuotuisesta sadanasta noin 70% pystytään viherkattojen avulla niin vähentämään. Mutta entäs tämä Suomen talvi? Kestääkö viherkatto Suomen talven? Kyllä, ihan samalla lailla kuin jos me ajatellaan, että maassa olevat kasvillisuus, niin
kasvipeitehän on vaan hyväksi. Ja katoilla sama asia, että siinä pitää aina suunnitella, lähteä liikkeelle siitä, että katsotaan, että mitä on katon rakenteet ja mitä ne kestää. Mutta lumipeitehän on hyvä vaan, että se on vähän niin kuin talvitakkia laitettaisiin päälle, niin suojaa sitä kasvillisuutta. Ja myöskin viherkaton avulla niin lähtee tämä kasvu liikkeelle aikaisemmin, että se on erittäin, ei ole mitään syytä. Jos lunta tulisi metrin verran, niin viherkatolta pystytään myöskin poistamaan sitä lunta. No miten tätä asiaa saataisiin sinun mielestäsi parhaiten edistettyä? No esimerkiksi tällä, että me tänään puhutaan tästä asiasta ja sitten myöskin, että siitä muuten puhuttaisiin ja ymmärrettäisiin nämä edut ja hyödyt, niin kuin puutarhan muutenkin, tämä kaupunkivihreyden moninaiset edut, että kun me osataan ymmärtää sitä, niin me osataan myöskin arvostaa sitä sitten. Kiitoksia vierailusta. Kiitos Sari erittäin paljon myös sinulle. Ja nyt käännetään kelloa 3 vuosikymmentä taaksepäin. Siellä on luvassa lentokonekaappauksia ja saasteita.